Lapin ammattikorkeakoulu on ollut mukana toteuttamassa kansainvälistä Dit4Bears-hanketta vuosina 2020–2023. EU:n Colartic-rahoitteisen hankkeen tavoitteena on edistää disruptiivisten informaatioteknologioiden hyödyntämistä Barentsin alueella. Lapin AMKin painopiste hankkeessa oli porojen liikennevaroitusten ekosysteemien kehittämisessä. Laaditun porojen liikennevaroitusten liiketoimintaekosysteemin toimivuuden osalta kuitenkin tunnistettiin monia haasteita. Ensinnäkin, jotta liikenneonnettomuuksia voitaisiin estää, täytyisi pystyä paikantamaan riittävä määrä poroja. Ilman paikannusta porojen liikkumista teiden lähellä ei havaita. Paikannus kattaa tällä hetkellä vain suhteellisen harvat porot. Paliskuntien toimijoiden haastattelujen perusteella arvioidaan, että pienempikin kattavuus voisi kuitenkin olla jo hyödyllinen. Haastateltavien arvioiden perusteella paikannuksen kattavuus eläinten parissa ei tarvitse olla 100%, vaan huomattavasti pienempikin kattavuus voisi olla riittävä. Paikannuksen kattavuuden tuomat lisähyödyt tulisi olla suuremmat kuin siitä aiheutuvat kustannukset. Paikannuslaitteiden kustannusten tulisi kuitenkin olla sillä tasolla, että laajempi käyttö vielä mahdollistuu. Sen lisäksi, että eläimillä on kattavasti paikannuslaitteita, tulisi laitteiden ilmoittaa sijaintinsa riittävän reaaliaikaisesti. Liikenneturvallisuuden kannalta jonkinlaisena miniminä voisi pitää paikannustietoa puolen tunnin tai tunnin välein. Nykyisillä ratkaisulla paikannustiheys voi olla kerran viikossa, kerran päivässä tai tietyssä tilanteessa kerran tunnissa. Mitä tiheämpi paikannusväli, sitä nopeammin paikannuslaitteen virtalähde ehtyy ja se täytyy vaihtaa. Tämä asettaa haasteita laitteiden virrankulutukselle ja virtalähteiden kapasiteetille. Porokolarien huiput ovat loppukesällä ja alkutalvesta, jolloin paikannustiheyden voisi asettaa korkeammalle tasolle. Sidosryhmien haastattelujen perusteella porojen sijaintitietojen jakaminen on sensitiivinen asia ja siten se myös muodostaa yhden haasteen ekosysteemin toimivuudelle. Nekin porojen omistajat, jotka ovat valmiita sijainnin jakamiseen, eivät halua jakaa eläimen tarkkaa sijaintia julkisesti, koska siihen liittyy ilkivallan riski. Liikenneturvallisuuden kannalta riittävä ratkaisu olisi jonkinlainen riski- tai varoitusalueen määrittely, jolloin sovelluksen käyttäjä ei näe yksittäisten eläinten sijainteja kartalla. Porojen omistajien tulee myös tietää, miten sijaintidataa käytetään ekosysteemin eri toimijoiden toimesta. Lisäksi tarvitaan suostumus datan jakamiseksi. Datan jakamiseen liittyvä liiketoiminta asettaa myös yhden haasteen. Tällä hetkellä liikennevaroitusten ekosysteemistä puuttuu tärkeä rooli, eri porojen sijaintidatan kerääjä, joka voi kerätä sitä eri paikannussovelluksista ja välittää eteenpäin varoitussovelluksiin. Tällä hetkellä on olemassa vain yksi taho, joka voi tuottaa varoituksia liikenteessä liikkujille, ja se on Fintraficin liikennetilannesovellus ja liikennetiedotukset. Aiemmin markkinoilla oli myös porokellosovellus, mutta sen toiminta on päättynyt. Porojen paikannussovelluksia tarjoaa tällä hetkellä Suomessa useampi taho. Datan siirtämiseen ja rajapintojen muodostamiseen liittyy joka tapauksessa kustannuksia alkuvaiheessa ja myös ylläpitovaiheessa. Datan jakamiseen eri toimijoiden välillä liittyy teknologisten haasteiden ja investointien lisäksi sopimuksellisia ja datan laatuun liittyviä haasteita. Liikenneturvallisuuden parantaminen edellyttää, että varoitussovellusta käyttää mahdollisimman suuri osa poronhoitoalueella autoilevista ihmisistä. Tämä varoitussovelluksen riittävän aktiivinen käyttö siis on myös yksi haaste ekosysteemin toimivuuden varmistamisessa. Varoitussovellusten käyttäjien näkökulmasta tieto erilaisista tiellä olevista esteistä koetaan hyödylliseksi, mutta toisaalta halukkuus maksaa varoitussovelluksista on pientä. Mahdollisen varoitussovelluksen käyttöä täytyy myös muistaa säännöllisesti aktivoida. Tulisi myös kiinnittää huomiota varoitusjärjestelmän vaikuttavuuteen ja varmistaa, että se oikeasti vähentää porokolarien määrää.
Varoitussovellus oli innovoinnin kohteena Dit for Bears-hankkeen järjestämässä Connected Reindeer-hackathonissa syksyllä 2022. Hackathonin tuotoksissa nostettiin esille ajatusta siitä, että sovellus voisi tuottaa muutakin arvoa kuin vain porokolari-riskistä varoittaminen. Sen kautta matkailijat voisivat saada informaatiota paikallisista tuotteista ja palveluista, samalla se voisi myydä mainostilaa paikallisille yrityksille. Sovelluksessa voisi hyödyntää pelillistämistä. Tällä tavalla sovellus pysyisi paremmin aktiivisessa käytössä. Mikäli ekosysteemiin syntyy uusi toimija, on sen hyvä huomioida näitä laajempia liiketoiminnallisia mahdollisuuksia. Porojen liikennevaroitusten ekosysteemin toimivuuteen liittyy siis monia teknologisia ja liiketoiminnallisia haasteita. Ekosysteemin kehittyminen edellyttäisi sitä, että monia ongelmia pystyttäisiin ratkaisemaan ajallisesti lähellä toisiaan. Esimerkiksi paikannustiheiden kehittäminen, paikannuslaitteiden kattavampi käyttöönotto ja varoitusten välittäminen autoilijoille täytyisi kaikki ratkaista kohtuullisen lyhyen ajan sisällä toisistaan. Ekosysteemin eri toimijoiden kanssa tulisi käydä keskustelua ekosysteemin toiminnan haasteista ja toisaalta myös siitä, onko ekosysteemin edellyttämillä asioilla kysyntää. Liikennevaroitusten ekosysteemi ei siis välttämättä vielä ole kypsä toimintaan, joten on syytä tarkastella tarkemmin myös muita porokolareita ehkäiseviä ratkaisuja. Porojen paikannussovellusten kehittäminen jatkuu silloin pääosin muiden ajureiden vetämänä kuin liikenneturvallisuuden. Jatkossa onkin hyvä pohtia, että jos porojen sijaintidataa kerätään paljon, kattavasti, yksityiskohtaisesti ja pitkältä ajalta, miten poroelinkeino voisi sitä hyödyntää.